keskiviikkoa tosiaan ja keskiviikko aamua ja on siinä pikkuna. Kyllä siinä jäätä on, mutta onhan tuo sulanut jo. Pakkas aamuja pitää. Ainakin pari paljonkohan tätä olisi 3 astetta taas olla pakkasta aamuja. Noi ja. Joi. Siellä on tosiaan niin ihan hanska keli. Mullekin on mafiahanskat kädessä. Sen verran viileä ilmaa. Tänne tosiaan se talon kaahto, missä on oikeesti maanantaina pitänyt olla, mutta se täks päivä siirti tuossa, niin tuota käypä tänne vilkaisemme se talo. Tiedäpä tuota sitten, jos 20 km pihän muuttaa tästä Islamista, niin saattaa olla, että talvesi niin aaton vaihtokin ees, että pitää olla sitten varmempi aato. Kyllähän tässä tekniikka toimii, mutta tässä saattaa katastuksen olla sen verran laittamasta, että se on sama homma, tää vittu uusi aato. Aato, että kun tämä aaton arvo nyt ei oo kuin joku, olisiko edes 100 saatana, niin kehtoo ruveta laitettamaan. Perkele pille. Tämä hittistä aattoa kehtoo ruveta ennen laittamaan, niin mä oon katsella joku, en tiedä, se voisi olla Opelikki tai jopa Volkswagen. Ei nyt mitään uusia Volkskia, mutta tommonen vanhempi. Ne kyllä kestää. Mullahan se Opeli oli silloin itellä tuo Ekogluppi. Ekogluppi 98. Minä kun itse asiassa ostin sen silloin, niin on sitä nyt monta vuotta, niin se maksaa 5 000, se on 5 000 euroa. Aika paljon on laskenut, eihän semmoista ekoklubit maksa nykyään mitään. Alle tonnilla suomi. Mutta siinä ekoklubissa ei ollut mitään vikoja. Mulla pari vuotta se oli ja se meni aina katastuksesta ykkösellä läpi. Mutta ei ne kaikki oppelit paskoja ole. Eikä se tämäkään kyllä tielle ole jättänyt, että ei sen puolella. Jotkut oppi. No ensimmäinen aato mulla oli se, mikä se oli? Oliko se Astra? Nyt vitu, oliko se 89 tai 86, niinko se on? Minä en muista, oliko se vittu Astra vai mikä vittu se on? Ei kun kadeettihan se oli. Opel kadeetti. Voi vittu, että minä noijun sen aaton kanssa. Minä olin ties missä saatana aina kun ne aina levis vittu tieli. Milloin oli sitä ja milloin oli tätä. Joo. 29 euroa on saldo. Tänä päivänä eilähän se unohtui. 19 euroa oli ennen kuin eilen oli se pikavideo saatana. Juttu luista, niin se ei vittu luista saatana. Nyt saa vinkkiä muuten. Et vois tuon luota ja ottaa tuossa. Pikku savut. Niin. Sain tuossa vinkin, niin tuolla pitäisi olla semmonen arabian joppari. Tuolla toisella, mikä on tuolla torikulmalla semmonen kirpputori. Pöytiä pitävät, niin pitäkö kaahtamassa, onko se ukko siellä? Joo, pitäkö mä kävelin siinä kaahtamassa, onko se pitun kirpputori Aake tuolla? Keisarin kulmalla vai mikä vittu se nyt onkaan? Ei keisarin kulma, kun vittu, minähän ihan sekaisin saatan. Torin kulmahan se on. Onko se torin? Torin kulmahan se taas on. No olkoonpa vittu mikä kulma tahaa, mutta käyn nyt kahtamassa, joka onko se vittu ukko siellä vai eikö se. Jopparille. Se on kerta arabia joppari. Se on kulma pitänyt näyttelytäkin noista astioista. Se on kerralle ja vitusin niitä. Niin että kahta paljonko se maksas niistä. Se on mukava kahta, kun minä tiedän nyt suunnilleen niihin hinnat. Niin
mitä se tarjoaa. Pettäkö ihan alaa, pettäkö? No te, kyllähän se koettaa. Kyllähän se koettaa, sen minä tiiin. Sanna joku vituun pilikka hinnan, minä tiiin. Minä sanon siinä vaiheessa, että haasta sinä ukko vittu. Eihän siellä ollut. Ei se ollut siellä. Se on kuulemma perjantaisin ja... Mikä päivänä se? Sanoiko se perjantaisin? En minä tiedä. Mutta ei se tänä päivänä siellä ollut ainakaan. Koko vitun paska ollut aaki. No. Pitää käydä sitten perjantaina vaikka. Joo, kävin tankilla tosiaan. Nyt mä lähdin kotiaan. Kotiin, saatana. Tää on vitutuslaulu. Tää on vitutuslaulu. Mua vituttaa. Sua vituttaa. Mua vituttaa. Kaikkia vituttaa. Nyt vituttaa. Kaikkia vituttaa. Niin saatanasti taas vituttaa. Tää on vitutuslaulu. Tää on vitutuslaulu. La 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 la. Vittu ku vituttaa. Taas vituttaa. La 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 la. Joka päivä vituttaa. Niin perkeleesti vituttaa. La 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 la. Joo, raahatuttapas nyt ja tota. Onko minä nyt 2 viikkoa rykinyt näitä videoita tälle linjalle tuota niin... Kuukkaustilastossa, kun minä katoin, niin kuuennes eniten on nyt laannut videoita koko saatana Suomi-tupaista, niin tuota, niin Pasi ja Niilohan siellä nyt on ykkösenä. Niin se video, että niiltä tullut niin paljon videoita, mutta sanottan näin, että jos minä raakana löysin näitä kaikki nämä pätkät, mitä minä päivän aikana tässä ottaa toistakymmentä pätkeä, niin sieltä tulisi hirveä määrä videoita. Minäkin löysin, kyllä minä saisin silloin kuukkaamassa keppästi toista sattua videota linjalle. Tuota, jos ruppasin raakana lyömään nämä, mutta siinä ei ole mitään järkeä, koska 20 eri pätkeä löysi näistä tapahtumista, niin ihmiset olisi ihan kujalla sitten on kaikki, että mitä tapahtuu ja missä tapahtuu. Ja jotkut kun katsoo videota sieltä ja tieltä, niin sitten se vaan lisää kysymyksiä, että mitä ja missä ja milloin ja miksi. Ja siksi minä tiivistän ne aina yhteen videoon. Mutta voi, minäpä pidän joskus semmosen viikon ihan huvikse. Lyhyen raakana kaikki linjalle. Saattaa ihmiset nähdä, että mikä määrä tullut videota viikossa. Niitä tullut nimittäin ihan helvetin paljon siihen.